terve kaikille. Tässä ollaan Kemissä Täikön torilla ja minä olen Harri Tauriainen ja meillä on tässä paikan päällä nyt kansanedustaja, europarlamenttiehdokas Teuvo Hakkarainen ja meillä on tässä Kemin perussuomalaisten järjestämä eurovaalitilaisuus, niin muutaman kysymyksen sitten Teuvolta voisin kysästä tässä, että niin ensinnäkin tervetuloa tänne Kemiin ja minkälaisia mielikuvia Kemi herättää vai herättääkö se minkäänlaista teille? No kiitos, että sain tulla tänne. Ja kyllä nyt viime aikana keskustelu siitä Kemiin investoinnista, mikä metsägruppi olisi tekemässä tänne. Ja sitä on paljon keskusteltu kyselyssä. Joo. Ja minä olen sitä mieltä, että se ehdottomasti pitää saada tänne. Se tuo alueelle tietysti euroja, työpaikkoja ja myös metsät tulee kuntoon. Kyllä. Kasvoja ja metsiä on täällä paljon. Ja ne tulee hoidettua, jos tuotaan sen investointi käynnistyy. Se on ihan totta minunkin mielestä. Ja niin alueellista merkitystä, niin kyllä on koko valtakunnallisesti merkitystä tämmöisellä hankkeella. Että se on varmaan seuraava eduskuntakauden tärkeimpiä juttuja sitten. Että niin toivottavasti siihen löytyy ymmärrystä ja saadaan sitten menemään läpi. Vihreiden vastustuksesta huolimatta. No joo, se on ihan totta. Vihervasemmista oikeastaan vastustaa sitä. Puhuvat kyllä toista, mutta tekevät toista, niin kuin niiden tapa on. Se on metsäteollisuus kuitenkin on semmoinen syömähammas meille, että sanotaan, että meillä on vienti perustuu metalli, metsäteollisuuteen, teknologiateollisuuteen. Metsäteollisuus on semmoinen, että se ei tarvitse tuonti. Aivan. Että se on joka euro tänne kotiin päin. Muun muassa jos uuden kaupungin autoteilästä verrataan, niin se tarvitsee paljon tuontia. Se oikeastaan kasataan täällä vaiheessa. Mutta se kaikki, mikä tulee metsäteollisuuden kautta, niin se on euro kotiin päin. Ja siinä mielessä sitä on turha lähteä niin kivittämään alas. Kun ei ole ymmärrystä siihen asiaan. Jos nyt vihreät ja vasemmisto, minä käsitän nämä, ne on niin samaa puolella. Puhun koulutuksesta. Opetushallinto ottaa muistaakseni yli 6 miljardia, jos ei 7 miljardia rahoja käy. Metsäteollisuuden kautta tulee jo nyt yli 14 miljardia rahaa, suoranaista rahaa. Niin sieltähän se on se rahavirta siihen koulutukseen, opiskeluun ja hässätykseen. Ja sitä tulee lisää, jos Kemiin laitetaan tehdä. Me pystytään tekemään tätä, mutta eihän nämä vihervasemmista koskaan, että mistä se raha. Ne on pikkuvauvoja, ne luulee niin kuin minä pikku lapsena, että raha tulee taivaan. Kyllä se pitää tehdä. Raha ei tule taivaasta ja sitten ehkä tämä vihervasemmisto ja Etelä City vihreät ei kuitenkaan ymmärrä sitä, että ei täälläkään ihmiset elä niin kuin pyhällä hengellä. Täällä tarvitaan työpaikkoja, sitä kautta elinvoimaisuutta. Ei pelkästään matkailun varaan tai siihen, että vihreät, punavihreät haluaa suojella koko Lapin tai tehdä tästä joku reservaati, niin eihän tämä sillä tavalla kehity. Aluepolitiikkaa yleensäkin mun mielestä hoidettu Lapin kohdalta aina huonosti. Maakunnissa on kansanedustaja käynyt puhumassa, että kuinka asiat laitetaan kuntoon ja sitten eduskunnassa on päässyt ihan toista nappia. No, näin se menee maakuntien osalta. Esimerkkejä on paljon, mutta semmoisen esimerkin. Muistatteko City Huuhkajan sanomakonsernin talon katon? Se pesi siellä sitä kuvaattia ja katsottiin, että Huuhkaja täällä. No jos Huuhkaja tulee suolettaa jonnekin, niin sinne ei ole asiaa kellekään. Mutta siellä se on ilme. Kaikki kattelee sitä ja Huuhkaja on siellä, mutta jos se tulee tänne, niin se suojellaan se alue, että ei varmasti sinne saa. Ei se pitkän puita niitä mennä häiritämmässä. Että siellä on eri säännöt. Eri säännöt tuntuu olevan ja tosiaan niin ei voi lähteä siitä, että Lapissa kaikki suojellaan. Että jos samanlaiset suojelumentaliteetit olisi Etelä-Suomessa, mitä täällä vaaditaan, niin eihän siellä voisi rakentaa yhtään mitään. Ei, se pitäisi museoida koko alue. Näin on. Heillä on semmoinen oma käsityksensä. Tietysti ne on nuoria ja ne on tuommoisen aivopesun, ne on niellyt
Nyt ollaan samassa tilanteessa kuin 70-luvulla. Silloin muistan sen, mä olin nuori silloin. En tiedä paljon muistia. Vasemmista laittoi lapset marssimaan ydinaseita vastaan erikseen. Kyllä, kyllä. Joo. Niin silloin oli vaarallisia ydinaseita USA. Joo. Ja nämä hyväksytyt turvalliset ydinaseet oli Neuvostoliitto. Aivan. Mutta nythän tietysti historia on osoittanut jotain muuta. Joo, muistan minäkin kouluaikoina, niin oli semmoinen 80-luvulla, niin juuri tätä ydinasejuttua käytiin läpi, ja se oli se uhka semmoinen, että tuntuu, että aina on tiettyjä uhkakuvia, mitä luodaan, ja nythän tämä ilmastovouhoitus sitten, mitä hysteriasojaa ihmisiä, että ilmastonmuutos. Mun käsittääkseni maapallo, lämpötila ja ilmasto on muuttunut aina. Mitä mieltä sinä ottaisit? No jääkausi täällä on varmaan ollut. Varmaan jäätäytyy Keski-Eurooppaa myöten. Ja nyt tuli juttu, jos puhuin, että Alaskan jäätiköiden alta on löytynyt kuitu. Niin. Että jos sieltä otetaan lähtökohta nimeen, niin pitäisi olla lämmin. Joo. Joo. Ihan totta. Se on mennyt älyttömyyksiin tämä ilmastohysteria lietsominen, mutta tietenkin se tukee näiden punavihreiden agendaa, niin kuin nähtiin tuossa eduskuntavaaleissakin, että mihin media lähti mun mielestä mukaan, että se vaikutti varmuudella vihreiden tulokseen tuossa eduskuntavaaleissa. No joo, se on petattu kaikki sinne. Toimittajat, niillä on oma näkökulma ja Yle tekee suoltaan sitä propagandaa. Ylehän on minun mielestäni nyt tää leikkaa puolet pois siitä. Niin. Isma on näitä niin vammaisia ja kuuluille ja tällä palveluja. Loput on kaupallinen media, joo. Yleisradiohan on niin verorahoilla tuettu ja rahoitettu, niin ihan tehtävähän olisi minun mielestä toimia puolueettomana uutisten välittäjänä, eikä niinkään, kun tänä päivänä on menty sinne, että siellä kerrotaan ne mielipiteet, miten asiat pitäisi olla, eikä pelkästään miten ne on. Näin on. Ei Yle tuommoisessa niin yleisyydellinen palvelija mitään. Ei se ole kuin vihervasemmiston palvelija. SDP ja vihreät ja uusiset tulee jatkuvasti. Me ei saa. Kyllä, kyllä. Ja eipä voi sanoa, että kuulee tänä päivänä juuri yhtään uutislähetystä, missä ei mainita tätä ilmastonmuutosta jossakin uutisen yhteydessä. Koko ajan. Yle uutiset menee sitä linjaa, että kuinka hyvää ja hyödyllistä on haittamaahanmuutto. Käytän nimeä haittamaahanmuutto. Aivan. Sitten kuinka hirveä tyyppi on Trump, sotaiselta tai joka ei ole siellä aloittanut vielä yhtään sotaa. Mutta he olettavat. Ja kuinka hyödyllinen EU on meillä. Ja ilmastonmuutos, kuinka suuria ruolaisia suomalaiset on. Nämä asiat siellä on. Muuta siinä ei ole. Ja ne on joka päivä. Mites nyt kysytään sitten ajankohtaista tästä eurovaalikampanjasta. Miten kampanja on edistynyt tässä? Olet kiertänyt ympäri Suomea ja tänään ymmärtääkseni Rovaniemellä Torniossa ja tänään tässä Kemissä sitten vielä lisäksi, niin mihin matka jatkuu tästä sitten seuraavaksi? Viitasaarelle ja sitten siitä Pieksänmäki, Pikkin, Mänsälä, viimeinen päivä eteenpäin. Aivan, joo. Hyvä juttu, miltä se vaikuttaa muuten, onko kansa ollut liikenteessä? Ja kansa on liikenteessä, se paljon kiinnostaa asioita. Toivotaan nyt, että mahdollisimman moni lähtee äänestämään. Se on pahin virhe niin kuin perussuomalaisilla juuri, kun ne vihaa EU. Niin. Protesti on se, että ei äänestä. Nyt pitää tehdä päätös äänestää. Nimenomaan. Niille, että mitä mieltä me ollaan. Ja sitten, jos mä pääsen läpi, niin mä kyllä ihan varmaan kerron sinne Merkelille ja tälle eliittikantalle, mitä me ollaan. Oho. Se on todella loistavaa kuulla ja kyllä siellä tarvitaan miehiä ja naisia, jotka uskaltaa lyödä vähän nyrkkiä pöytään näille Keski-Euroopan pelleille, jotka päättää Suomenkin puolesta kaikki asiat. Ei mitään loistavaa, Teuvo Hakkarainen, että pääsitte tänään Kemiin paikalle ja ollaan siitä vilpittömän iloisia. Ja kiitoksia vierailusta ja minä toivotan oikein hyvää eurovaalikampanjaa teille ja sitten, että todella pääsitte läpi.